Terve täältä Vesangan kyläkaupalta. Sen verran aikaa viime videosta, että otetaanpas päivitys taas, mitä on tapahtunut. Tiesittekö, että 1980-luvulla Suomessa oli yli 3000 kyläkauppaa, mutta niitä on jäljellä enää alle 200. Me haluttiin tuoda kyläkaupat nykyaikaan, perustettiin automaattikyläkauppa Jyväskylän Vesankaan. Tavoitteenamme on saada kyläkaupat uuteen kukoistukseen. Tervetuloa seuraamaan! Eli viime videollahan jäätiin siihen, että jäätelöpakastin oli kosahtanut, mutta siitä on nyt tultu eteenpäin. Se on korjattu. Sen jälkeisenä viikonloppuna oltiin itse reissussa ja sitten seuraava viikonloppu niin tohisin vielä kovasti tuota uutta kassajärjestelmää. Mutta nyt on tosiaankin uusi kassajärjestelmä saatu käyttöön. Otettiin tässä maanantaina, nyt on torstai ja nyt on lauantai ja se on toiminut tässä oikein hienosti. Ja sen lisäksi 1000 rekisteröitynyttä asiakasta on tullut täyteen ja taisinkin Facebookissa luvata siitä sitten makkaratarjoilu, niin täytyy järjestää se tässä joku päivä. Lisäksi meillä oli renkaanvaihtotapahtuma täällä yhdessä tuon HSV Autohuollon kanssa, josta sitten koko summa tilitettiin Vesangan koululle, hankintoihin sekä Vesangan kyläyhdistykselle ja sitten vielä Vesangan mesikämmenille. Eli semmonen tempaus tuli järjestettyä. Ja kesä on tullut. Kyllä tällä viikolla on ollut hellettä oikein ja kyllä jäätelöpakastimen saranat on kulunut siihen malliin, että ei voi valittaa. Oikein hyvää myyntiä on ollut ja katsotaan tuossa tilastoissa sitten vähän tarkemmin niitä. Uskokaa tai älkää, kassajärjestelmä on vihdoinkin saatu maaliin. Vielä tuossa loppumetrillä tuli jotakin ootusta, mutta ja meinasin heittää jo kirveen kaivoon, mutta sain lopulta tuohon tunnukset sitten. Niin täällä sitä nyt sitten ollaan ja kokeillaan. Katsotaan miten käy. Ensimmäiset asiakkaat kävi maksamassa, oli käteisasiakkaita, joten ei vielä tuota korttimaksua päästy kokeilemaan, mutta muuten kassa toimi oikein hienosti. Eli käteismaksut voi ottaa jatkossa myös tähän kassalle, ei tarvitse mennä enää tuonne toimiston puolelle. On karkkilakossa, mutta nyt ajattelin ihan juhlapäivän kunniaksi tämmöisen remix-bussin tästä kokeilla. Eli täältä aloita. Skannaa viivakoodit ja paina maksamaan. Viivakoodi. Maksamaan. Skannaa asiakasnumero etuja. No nyt en pysty skannaamaan, kun mulla on tää puhelin käytössä. Valitse maksutapa. Korttimaksu. Kiitos käynnistä ja tervetuloa uudelleen. Siinä. Se meni läpi. Kassa näyttäisi toimivan hienosti. Muutama kehitysidea tuossa tuli mieleen, mutta ei mitään bugeja ole toistaiseksi esiintynyt. Aivan loistavaa. On niinku mahtavaa fiilis. Tiedätkö, puoli vuotta on taistellut jonkun kanssa. Ja vihdoinkin se menee läpi, niin kyllä nyt kelpaa. Otetaan tässä nyt pikakoulutus tähän kaupan käyttöön nyt, mitä on tässä uudistuksia tullut. Eli ulko-ovella nyt päivitettiin taas tätä ohjetta pikkasen. Täältä sivusta pääsette rekisteröitymään app.vesangankyläkauppa.fi/ovi tai sitten luette QR-koodin. Ja sen kun rekisteröityy, niin saa tuon sovelluksen käyttöön ja pääsee tänne kauppaan, saa oven auki sun muuta. Tässä on myös ohje tässä, että miten rekisteröityneille tämä SMS-avaus toimii, jos ei ole vaikkapa älypuhelinta käytössä. Palveluajat lisättiin ja täällä on nämä loppuhöpinät tossa. Mut nytten vihreä valo palaa, ovi on auki, voidaan astua sisään. Ostokset voi edelleen kerätä ihan normaalisti hyllystä koriin ja sitten lopuksi siirtyä tähän kassalle. Uusi kassa. Eli kassajärjestelmähän meillä muuttui nyt ja tää on nyt kokonaan tämmönen tee se itse versio. Aloitetaan joko painamalla aloita tai sitten voi lähteä piippailemaan niin kuin ennenkin suoraan tuotteita. Skannaa viivakoodit ja paina maksamaan. Joo, ääniopastus on tässä nyt tullut lisänä. Täällä voi nyt sitten skannata tuotteet. Otetaan nyt tosta vaikka testiksi muutama tuote. Ne tulee näkymään tähän reunaan. Ja tässä on nyt uutena, voi näitä klikkailla. Ja jos on useampi samanlainen, niin painaa plussaa. Tai sitten vähentää. Ja tämmöisen tuotteen voi tästä poistaa kokonaankin. Ja nämä ale-tuotteet menee nyt sitten eri lailla. Eli jos on tämmöinen ale-tarra, niin se piipataan täältä samasta viivakoodista. Noin. Ja nyt sitten täällä on nappi -30. Se kysyy vahvistuksen ja kauppiaille menee sitä ilmoitus.
Ok, niin noin on saatu ale sitten hyödynnettyä. Skannaa asiakasnumero etuja varten tai ohita. Tämä nyt kysyy sitä, että jos haluaa tuossa bonusohjelmaan osallistua. Eli jos menee kuukaudessa 40 yli ostokset, niin saa seuraavaksi kuukaudeksi käyttöön prosentin alennuksen. Jos menee yli 80, niin tulee 3% alennus. Ja jos ostaa yli 120, niin saa sitten 5% alennukset seuraavaksi kuukaudeksi. Eli vähän noita Prisman tasoja vastaavat alennukset. Ja asiakasnumero voi piipata kännykästä täältä Kyläkauppa-äpistä. Täällä on tämmönen nappi kuin asiakasnumero, joka sitten aukaisee tähän viivakoodin, minkä voi lukea tuossa kassalla. Sitten tulee maksuvaihtoehdot, näyttää summan, voi valita korttimaksun tai lahjakortin, jos semmonen on, tai sitten varamaksutapana MobilePayn. Tää on sen takia varamaksutapana, että se on meille kalliimpi. Ensisijaisesti korttimaksu. Klikataan tästä, jolloin maksupääte voi tehdä korttimaksun ja homma on sillä selvä. Kiitos käynnistä ja Enää ei tule myöskään kuittia automaattisesti, sen voi tästä tulostaa tai sitten painaa ei-kuittia. Sitten muita lisäkauppojen tilannetta, niin en ole hirveästi nyt tässä kerennyt niitä miettimään. On tää kassahomma vienyt sen verran aikaa, mutta ehkä Hankasalmella saattaa tullakin leasing-mallilla tää systeemi. Mutta katsotaan niitä sitten tässä, kunhan on saatu tätä kassaa koeponnistettua, niin mitä seuraavia haasteita lähdetään edistämään. Mutta mennäänpä seuraavaksi vielä lukujen kimppuun. Ja lopuksi tuttuun tapaan lukujen kimppuun. Täällä on nyt tällä viikolla paukuteltu uusia all-time high-lukemia. Lähenneltiin jo tässä 600 lukemaa. Mä en oikein tiedä, miten tää pikkusen eroaa tästä mun laskurista. Se ottaa varmaan vähän eri arvoja tuossa tuo käppyrä. Mutta yksittäisenä päivänä tehtiin jopa täällä yli 800 myyntiäkin. Ei ihan päästä tuohon avajaispäivän myyntiin, mutta hyvä päivä joka tapauksessa. Renkaanvaihtotapahtuman luvut on vähennetty näistä. Ne meni suoraan sitten eteenpäin ne rahat. Mutta hyvän näköinen käyrä on kyllä ollut. Saa nähdä mihin se siitä asettuu, että kyllähän aina käyrät tuppaa johonkin stabiloitumaan. Mutta täällä myyntipäivissä sitten kuukauden keskiarvoon verrattuna lähes joka päivä on tehty reilusti isompaa myyntiä. Kuukauden keskiarvo nyt noussut 423 euroa ja tää nyt alkaa olla hyvää tasoa. Tässä voi itse asiassa kauppias maksella jo vähän palkkojakin ensimmäistä kertaa. Käytännössä varmaan maksellaan kylläkin kaupalle maksettuja lainoja pois, mutta hyvä juttu. Tapahtumamäärässä on ollut selkeitä nousua, 67 tässä viikolla ja kuukauden keskiarvo on ollut 51. Joka päivä tässäkin lähes reilusti enemmän tapahtumia. Sitten keskiostos kuitenkin se on tippunut varmaan niin kuin ainakin eurolla tässä siitä mitä se on aikaisemmin ollut. Siinä 8 euron tuntumassa nyt ollaan. Tietysti jos haluaisi tuota keskiostosta nostaa, niin varmaan jotkut tommoset tarjoukset sun muut siinä kassapöydän lähellä voisi olla ihan hyvä juttu. Ei nyt kuitenkaan ruveta mitään tyrkyttele turhaa krääsää kellekään. No sitten ostetuimmat tuotteet. Mulla on tässä mennyt vähän nämä laskennat nyt sekaisin, kun tuli tuo uusi kassa. Aloitin nyt puhtaalta pöydältä tämän luettelon, mutta täällä nyt tuttuja tuotteita löytyy niin kuin kevytmaitoa, banaania ja maitosuklaata, mutta hyvinkin jäätelöpainotteinen tässä tämä 10 kärki buffet. Minttu välipalajäätelö on ollut ykkösenä, Classic kermatoffee, kevytmaito kolmosena, 3 kaverin jäätelöpoikko neljäntenä, muovikassi, Fazer Keissa, kermajäätelö tuutti, banaani, Bonbon rotarykäisyt tikkarisekoitus, Karl Fazer maitosuklaa ja Mars Extra jäätelöpatu. Eli jäätelökioskina tässä ollaan oltu tällä viikolla. Rekisteröityneiden asiakkaiden tilanne. Mä nyt tätä päivitin pikkusen. Tein tommosen skriptin, joka hakee tuolta tietokannasta nämä päivämäärät ja sitä vastaavat rekisteröityneiden määrät, niin tässä on nyt hyvinkin tarkka käppyrä siitä,
millä lailla tämä asiakasmäärä on kehittynyt tästä kaupan avaamisesta. Eli alussa täällä on ollut hyvinkin voimakas kasvu, mikä on sitten nätisti stabiloitunut tämmöiseksi suoraksi. Ja täällä sitten tämmöinen kohta, missä kulmakerroin on varmaan tuplaantunut. Oli tämä panttimaksun poisto, jonka jälkeen kaikki oli sitten rekisteröityneitä asiakkaita. Mutta tonni tosiaan paukku asiakkaiden määrässä. Se on hyvä merkkipaalu ja siitä ollaan nyt edelleen noustu hieman ehkä loiveten tässä. Mutta kuitenkin joka päivä tasaisesti kasvanut. Sitten vielä kalenteri ja sää. Ensi viikolla näyttäisi ihan normaali viikko olevan. Näin niin kuin kalenterin puolesta ja sään puolesta taas sitten lämpötilat hieman laskee, mutta ei mitenkään katastrofaalisesti. Ihan kohtalaista myyntisäätä ensi viikollekin luvassa. Tässä kaikki tällä erää. Kiitoksia. Palataan ensi videolla. Moro!